niin, lasku lähti. Sitten lähetti. Joo. Se laskee 200 nyt. Minkä on ensimmäinen? Okei, mennään katsomaan, jos täällä olisi jotain. Toivotaan, että voi löydätä. Lähden tänne. Joo, mä lähden tänne. Juttu. Sen alla on puuta. Mä olisin tänne jotenkin. Hei, pitäisikö mennä tuon taakse? Okei. Pitäisikö mennä? Kattokaa. Ei vitsi, tää ovi on jumissa. Mä en saa tätä auki. Jos mä menisin tonne jotenkin makaan. Okei, mä menen tänne. Okei. Täällä on vähän likasta, mutta menen tänne. Oh man. Täällä vähän räppisee. Okei. Jos mä jotenkin niinku menen tän taakse. Oh my god. Okei, mennään tänne. Okei. Mennään tänne. Kattokaa. Tossa kun tuollainen laite. Okei. Mä jotenkin niinku koitan soluttautua tänne hyvin, ettei mua nähdä. Okei. Kattokaa. Tää on ruskea tausta tosiaankin. Joo, tää on ruskea tausta joten. Missä? Ja mä uskon, että mua ei heti löydetä tästä. Oh man. Juma, taivas. Mitä ihmettä? Onko täällä taivas? Mä en tiennyt, että täällä on taivas. No. Sisälle. Tuolla. Vihdoin ja viimein. Miksi mä vaihdoin piiloon? Oikeesti, miksi mä vaihdoin piiloon?